energiaa. Tervetuloa uuden Paskavitsipatle videon pariin. Meikä on, no kyllä te tiedätte, ei tarvii esitellä. Siellä on myös mie, ketä ei tarvii esitellä. Ja meidän pojat. Eli oikein paljon tervetuloa. Tänään juhlitaan Paskavitsipatle. Jos et saa tilannut vielä Koukus VIPiä, sieltä näkyy Accenture Cityä ja paljon hirveätä draamaa. Tää on niin tuttu konsepti. Kumpi aloittaa? Me. Vittu, mä aloitan. Jos hampaat näkyy, niin siitä tulee piste. Ja kuka saa nyt tänään pistetä häviä? Voi vittu, mistäs me lähdetään liikkeelle? Muistan. Okei. Mitä nälkäinen orava sanoi aasille? No. Pist aasi pähkinä. Se voi aloittaa tollasella. Oh my god. Nothing easy. Tää nielti ihan täysin. Ennenkin nielli. Mä osun entinen kämpistä vielä. No jätkä. Muista muuten kommenteissa, kumpi joukkue voitti teidän mielestä, mikä oli paras vitsi. Miten pääsee eroon myyräkuumeesta? No. Hankkii myyrän. Ei tuntu missään. Mä vähän toivon, että tuossa on käytetty enemmän luovuutta sille, että myyrä. Kyllä. Joona, tiedätkö? Joona myyrä. Elää koska. Elää. Noniin, ootko se valmiin? Mitä tulee, kun yhdistetään somali ja varoituskolmio? Toblerone! Tää build-up oli parempi. Mut kun mä tykkään Tobleroneista. Iski mua sen takia. Oli niin hyvä karkki. Mennään eteenpäin. Nyt mönttelin, nyt skarpataan. Nyt pidetään ihan tonni. Tonni seteli. No niin jätkät. Mitä sanotaan vaimolle, jolla on musta silmä? Olen pahoillani. Menetin itse hillintäni. Nyt varan ajan vihanhallinta kurssille. Syytä oiskin. Kova. Siis kun mä tiedän, että tuo voi kertoa kahdella tavalla ja mä kerron nyt sen väärällä tavalla. Jahas, elikkä mitäs irakilainen äiti sanoi lapselle viedessään sitä eskariin? No? Isis tulee hakea sut ilta. Hei! Sä voi. Ei näin alussa tuommoista pommia. Iskellä on vittu hyvä duuni. Mitä eroa Ilveksellä ja Tapparalla? Ilves on eläin. Vittu, minäkin hampaat. Ei mä oon mitään, mä oon jääkiekko miehiä. Ei mä oon mitään. Se oli ihan. Tämä on semmoista niinku Roben faija tasosta läppää. Ei. Jos tää video saa 15 000 tykkäystä, niin mä pyydän mun faijan tähän videolle seuraavaksi tässä joulukalenterissa. Pistetään 5 000 lisää, niin mä pyydän myös omani mukaan samaan jaksoon. Mikä on ajan suosituin leffa? Yksin kotona 3. Todella väsyn. Lupa jää sitä naurata. Niin ois. Nyt mä en naura. Mä voin vannoa, että mä en naura. Noniin, mulla on teille kysymys. Mitä Batman tekee käsityötunnilla? Kerro meille. Piitto. Toi oli. Tää jätkä tää nauraa kaikille. Toi oli ihan jees. Olli rakenni tonne kivasti. Kyllä. Niin toi kyllä. Oli. Siinä oli sitä toi energiaa. Tossa oli energy. Mitä yhteistä on prinsessa Dianalla ja tennissyötöllä? Kyllä on nyt. Molempien lähtönopeus on 140 kilsaa tunnissa. Oh my god. Oi vittu, kato sä, 25 senttinen is back. Mä oon rankka jätkä. Ihan vitun paska juttu. Nyt mä en naura. Mitäs? Millekään. Nyt tää on tässä. Vittu oli paha. Ei vittu, ei oo. Kyllä on se. Jos Litmanen sanoi noin, niin tää ei tiedä hyvä. Ette te kestä, ette te vaan voi kestä, ei tämäkään kestä. Ja tässä välissä pari sanaa meidän tämän päivän sponsorista, eli NordVPN:stä. On tärkeää suojella sun yksityisyyttä, kun sä surffailet netissä, esimerkiksi Facebookissa, Instagramissa tai YouTubessa, niin kaikkialla sun IP-osoite on julki. Yritykset lähettää sulle kohdennettua mainontaa sun hakuhistorian ja kaiken muun julkisen tiedon perusteella, ja tää kaikki on mahdollista välttää. Kun sä oot suojattuna NordVPN:llä, niin sun IP-osoite on kokonaan suojattu. Ja NordVPN:llä sä pystyt myös asettaa itseäsi ihan toiselle puolelle maapalloa. Ja sun henkilökohtaiset tiedot on suojattu VPN:llä ja NordVPN on tähän kaikista parasta. Jos sä katsot paljon Netflixiä vähän niin kuin me, niin NordVPN mahdollistaa sun sijainnin laittamisen esimerkiksi jenkkeihin. Ja sitä kautta sä pystyt katsoa jenkkiläisiä sarjoja täällä koto Suomessa. Myös ulkomailla suomalaiset tuotantopalvelut toimii. Monella teistä on varmaan sama tilanne kuin meillä, eli katsottava loppuu kesken. NordVPN:llä tätä ongelmaa ei enää ole. Sinun pitäisi käyttää VPN, minun pitäisi käyttää VPN, meidän kaikkien pitäisi käyttää VPN, ja NordVPN on tähän paras mahdollinen. Mene osoitteeseen nordvpn.com/koukus ja tilaa itsellesi parilla eurolla kuukaudessa IP-osoitteen suojaus.
Kiitos NordVPN, joka mahdollistaa tämän joulukalenterin luukun tuotannon. Ja sitten takas paskojen vitsien sekaan. Kato mun ilme. Eihän sen nyt värähdä. Olet molempi. No vittu, sä näytät siitä, että sä oot 3 päivänä, niin päivän valon. Älä! Kun ei ole tehnyt pelkkää basic on SPC-tä himaas. Jätkät, tää on tosi poliittinen kysymys. Kuka on Vladimir Putinin vastakohta? Vladimir Pull-out. Sain. Put in, pull out. Työnnä sisään, työnnä ulos. Joo, näin mä kyllä. Mä vedän ulos. Kyllä mä ymmärsin, kyllä mä ymmärsin. Oi vittu, tää on rasistinen vitsi. Oli hauska. Ai jaa. Mutta jatketaan. Faktahan, että mäkään nauran nyt. Mitä? Mitä? Nauru tänne. Ei vitussa. Nauru tänne. Ei vitussa. Tää oli ihan hirveä. Ihan. Tää oli ihan kauhea. Tää oli ihan järkyttävää. Siis oli ihan hirveä. Toi oli kyllä rankka. Paskin tietenkin. Sulla on kyllä vitu väsyneet silmät, pakko myöntää. Sä et oo kyllä paljon nukkunut. No ei oo. Et töitä ja pelät pleikkaa. Niinpä. Mitä ruokaa voi syödä kuussa ja maassa? Kuumaa ruokaa. Siis tää, okei. Okay. Tää tyyli, millä Roope katto mua. Toi tyyli, millä Joona katto sua, oli niin vitun pettynyt. Kuumaa ruokaa. Siis mä menisin revetä pelkästään sen takia, kun aina mitä mä kuulin, oli tuo jääkaappi. What? Niin kun, tää oli niin paska juttu, ettei tähän kuulunut vittu mitään muuta kuin tuo jääkaappi hurin. No ei kuulunutkaan. Tarvitsi sulle vittu tavut. Venä. Mikä on mustavalkoinen ja panee kuin hevonen? Zebra. Kieltämättä sama tyyli. On. Eri outfit. Elää! Eri outfit! It's vittu menot linnan joulussa. No niin, jätkä. Me ollaan kerran tai kaksi harrastettu seksi. Mm-hmm. Kerran. En tiedä, miten vahvoja te olette tuo ehkäisyn kannalta, mutta joka tapauksessa kenellekään ei ole vielä lapsi. Eli ollaan ihan plussien puolella vielä. Kova. Siihen liittyen yksi kysymys. No niin. Mikä on maailman paskin ehkäisykeino? No. Juusto, kumina. Miksi mä naurin niin paska juttu? Montas täällä on vielä? Täällä on nimittäin yksi ja aina. Mitä yhteistä on elämällä ja maidolla? Kummatkin on pilalla. Jos ne on Porista. Ei hätää, me kaikki rakastetaan porilaisia kuitenkin. Pori on ihan jees, kyllä. On. Joo, jees. Mikä on pahempaa, kun löytää matoa omenasta? Tulla tapetuksi. Okei, sehän eskaloituu. Et sen pistolle naura. Se on se vitsi, hampaat. Sä saat nauraa niin paljon kuin haluat. Ei näkynyt, ei vittu, kun ollaan tässä näin. Bonus-kyssäri. Mitä meksikolainen... Ei näin. Sanoi jalkansa katkaisseelle kaverille. Aika no. Rampa. No voi vittu. Ihan vitun huono. Ihan vitun 20-50 kertaa kuultu juttu, mut silti. Tässä vaiheessa tiputa kommentti sille vitsille, mikä oli sun mielestä hauskin. Ja me nähdään taas seuraavan luukun parissa. Kiitos jätkät, kiitos yleisö. Palataan huomenna. 12.00.